Mä teen tän nyt vähän extempore, mä nimittäin otin kameran mukaan meidän torstaiselle kävelylle. Yleensä me käydään torstaisin kävelyllä, koska silloin mä en tee töitä. Töitä mä teen alkuviikosta, jolloin molemmat lapset on poissa kotoa. Torstaisin mulla on mun poika kotona ja silloin on hyvä lähteä vähän merenrannalle ajattelemaan. Mä rakastan tätä paikkaa. Tähän paikkaan kiteytyy jotenkin kaikki ne syyt, miksi tänne tultiin. Tää on ehkä kaunein näkemäni paikka. Tuossa takana näkyy antiikin vanha keskusta ja se Picasson museo, tuo linna, josta puhuinkin viime postauksessa. Ja sitten tuolla vielä kauempana näkyy Alpit, jotka on nyt saaneet mielettömän valkoisen lumipeitteen ylleen. Välimeri on jotenkin ihanan eksoottinen. Se on aina sininen, kesällä turkoosi. Ja se, mikä mun mielestä tekee sitä kaikkein mielenkiintoisimman, on ne kaikki tarinat, mitä se kätkee sisälleen. Sen ympärillähän asuu noin 400 miljoonaa ihmistä monista eri kulttuureista. Surullisinta Välimeressä on se ajatus siitä, että kuinka moni siellä tälläkin hetkellä seilaa ja menettää ehkä henkensä pyrkiessään Eurooppaan.